Suomen Sisu-niminen yhdistys vastustaa monikulttuurisuutta ja kansojen sekoittamista luonnottomalla tavalla keskenään. Tällaista puhetta ei ainakaan vielä ole kuntien valtuustosaleissa kuultu. Parikymmentä Sisun kannattajaa oli ehdolla kuntavaaleissa, suurin osa perussuomalaisten listalla. Sisulaisesta parhaimman äänisaaleen nappasi helsinkiläinen Jussi Halla-aho. Ollaan Helsingin Eirassa. Filosofian tohtori Jussi Halla-aho on kirjoittanut työhuoneellaan kohuttua maahanmuuttoblogiaan Skriptaa. Toisin kuin moni muu ehdolla oleva, niin minä en ole blogia pitävä ehdokas, vaan ehdokkaaksi lähtenyt blogin pitäjä. Kuntavaaleihin on vielä 3 yötä ja viimeisessä blogimerkinnässään Halla-aho on arvostellut maahanmuuttoministeri Astrid Thorsia. Thorsilaisen maahanmuuttopolitiikan hedelmiin kuuluvat afrikkalaiset joukkoraiskaajat eivät kysy uhrinsa kieltä. Maahanmuuttoon vuosittain käytetyt 10 miljoonat kerätään kaikenkielisten rahapussista. Mä huomasin jossain vaiheessa, että kun maahanmuutosta yrittää keskustella kriittiseen sävyyn, niin oli se lähestymistapa kuinka varovainen hyvänsä, niin se aiheuttaa aivan samanlaisen primitiivireaktion. Blogisti on perussuomalaisten sitoutumattomana ehdokkaana Helsingissä. Hän on myös kansallismielisen yhdistyksen Suomen Sisun jäsen. Sä oot kirjoittanut muun muassa näin. Oma länsimainen kulttuuri on parempi kuin afrikkalaiset ja aasialaiset kulttuurit. Pidän tarpeellisena linnoittautumista niitä vastaan. Mä tarkoitan sitä, että me maailmassa on käynnissä elintasokuilusta johtuva kansainvaellus, jota Eurooppa ei tule taloudellisesti eikä yhteiskunnallisesti kestämään. Me ei voida harrastaa Euroopassa eikä Suomessa avoimien ovien politiikkaa, jos me halutaan säilyttää liberaali hyvinvointiyhteiskunta. Toinen siteraus. Islam ja juutalaisuus ovat opillisesti väkivaltaisia, despoottisia, patriarkaalisia uskontoja. Joo. Mitä se tarkoittaa? No jos uskonto käskee kannattajiaan pyhään sotaan vääräuskoisia vastaan, ja jos vallitseva tulkinta tästä uskonnosta on se, että pyhä kirjoitus on sellaisenaan otettava ohjenuora arkipäivän toimintaan, niin minun mielestäni tämä väite on ihan perusteltu. Vielä yksi siteraus. Koska muslimit eivät integroidu, he muodostavat ja tulevat muodostamaan länsimaisen yhteiskunnan sosioekonomisen pohjasakan. Tämä on tapahtunut jo lähes kaikessa Länsi-Euroopan yhteiskunnassa. Me voidaan katsoa, että Ranskassa, Britanniassa ja Ruotsissa suurten kaupunkien ympärille on muodostunut tällaisia anarkiassa eläviä kolmannen maailman ihmisten asuttamia gettovyöhykkeitä. Eli sä vastustat etnistä syrjintää, mutta sitten samaan aikaan puhut, että muslimit muodostavat yhteiskunnan sosioekonomisen pohjasakan. Tämä on tosiasia. Mä en tiedä, mitä mä voisin sanoa tuohon. Pärjäävätkö muslimit toimittajan mielestä Länsi-Euroopassa tällä hetkellä erityisen hyvin? Mitä teillä on tarvittavaa maahanmuuttajille muuta kuin työtä? Minkä vuoksi maahanmuuttajille pitäisi tarjota jotain erityistä? Eikä ajatus ole kuitenkin se, että samat oikeudet ja velvollisuudet koskisi kaikkia Suomessa laillisesti oleskelevia. Kontulan perussuomalaisten osaston kiertueellaan Merirastilassa ja mukana on sitoutumaton Jussi Halla-aho. Se kysymys voi olla teille pistetty takaisin, että mitä voi tehdä niin saada tätä yhteiskuntaa antaa työtä kaikkiin tasa-arvoisesti niin kuin kaikille. Halla-ahon hengenheimolainen on Espoon perussuomalaisiin ja Suomen Sisuun kuuluva Teemu Lahtinen. Hän kallastelee puheenjohtaja Timo Soinin vaalipiirissä nimenomaan maahanmuuttajakriitikoiden ääniä. Ja vaikka miehet kuuluvat samalle listalle, ovat he Lahtisen mukaan eri apajilla. Kaikkiaan kuntavaaleissa on ehdolla parikymmentä Sisun jäsentä, joista valtaosa kerää ääniä nimenomaan perussuomalaisten listoilla. Mitään yleistä ohjeistusta tai linjausta tässä ei ole tehty, vaan jokainen Suomen jäsen, joka on lähtenyt politiikkaan, on lähtenyt tavallaan valinnut sen oman maailmankatsomunsa mukaisen puolueen. Mutta onhan se ihan selkeä signaali, että jos 20-15 on perussuomalaisten listoilla. On. Se on niin merkittävä enemmistö, että kyllä se jotain merkitsee, mutta sitä, että mistä se johtuu, niin mä en varsinaisesti osaa sanoa.
Osaat sä nyt jotakin sanoa? Miksi perussuomalaiset? Eikö muut huoli? No, perussuomalaiset antaa tietynlaisen toimintavapauden ja antaa signaalin siitä, että se on ainoa puolue, joka sallii tämmöisen maahanmuuttokriittisten mukanaolon puolueessa, että mikään muu ei ole semmoisen sallinut. Ja tästä johtuu sekin, että kaikki meidän jäsenet, jotka on ehdolla, niin oikeastaan on, tai jotka on julkisesti sisulaisia, niin ne on sitten juuri perussuomalaiset. Ja nämä muut, jotka ovat muissa puolueissa, niin ne eivät halua tuoda tätä omaa maailmankatsomustaan esille, koska pelkäävät syrjintää puolueen sisällä. Lahtisen mukaan Suomen sisulle on tärkeää vaikuttaa jo olemassa olevien puolueiden kautta. Toisaalta tämmöinen vahva blokki ja sitten toisaalta jokaisessa puolueessa sisällä niitä, jotka tuo sitä ajatusta eteenpäin, niin voi olla aika kaikkein toimivin ratkaisu. Suomen sisun periaateohjelmaan on nostettu myös yhteistyö Euroopan muiden kansallismielisten kanssa. Nyt se on ollut lähinnä satunnaisia yhteydenottoja ruotsidemokraatteihin, Ranskan kansalliseen rintamaan ja Viron kansallismieliseen liikkeeseen. A-studion tietojen mukaan suojelupoliisi ei pidä yhdistystä erityisen mielenkiintoisena, mutta sitä kuitenkin seurataan supossa syrjäsilmällä.